Hyvät matkustajat, tämä on Intercity-juna Turkuun. Pysähdyspaikkaamme ovat Pasila, Leppävaara, Karjaa, Salo ja Kupittaa. Hyvää matkaa. Bästa passagerare, det här är Intercity-tåget till Åbo. Vi stannar i Böle, Alberga, Karis, Salo och Kuppis. Trevlig resa. Dear passengers, this is an intercity train to Turku. Our following stops are at Pasila, Leppävaara, Karis, Salo and Kupittaa. Have a pleasant journey. Все, поехали. Скагарил Гагарин, поехал. Слышишь?
Anteeksi, a voi vaihtua, että mun minun perhe laitava täällä, kun mä lähden täällä. Okei, okay. Mihin? Tämä on minun kohteen. Okei, okay. Joo. Kiitos. Kiitos. Seuraavana Leppävaara. Nesta Aalberia. The next stop, Leppävaara. Что же мне сестру?
Просто не около окна. Ja oikein hyvää iltaa, hyvät matkustajat, ja tervetuloa tähän internetin matkalle. Ja matkan määränpää meillä on tuo Turku. Ja ennen Turkua pysähdellään tässä vielä tuolla Karjaalla, Salossa, Kupittaa. Kupittaan jälkeen vuodessa Turku, ja Turkuun aikataulun mukainen saavutusaika on kello 20:44. Jopa 5 kappaletta vaunuja meillä tässä junassa on, ja vaunujen numerointi alkaa siten, että vaunun numero 1 on tuolla junan kulkusuuntaan nähden perimmäisenä. Ja vaunusta 1 alakerrasta löytyy paikat lemmikeissä kanssa matkustaville. Vaunussa 2 yläkerrassa on lisämaksullinen ekstra luokka. Ja junan keskiosilla vaunussa 3 sijaitsee sitten ravintolapaun. Vaunussa 4, siellä yläkerrassa on vähän lasten leikkipaikkaa ja alakerrasta löytyy invaveeseitä lasten hoitopöyliä. Nähtiin siinä vaunussa 4 semmoinen synkeä koppero siinä välitason teellä, niin se on tämä konduktöörin toimipiste. Vaunu 5 tuolla ihan keulilla, ja se on ihan normaali 2 kerros päiväpaunu. Ja muistutuksena, eli kasvomaskipakko on vielä täällä junissa, eli kasvomaskia kuuluisi käyttää sitten koko matkan ajan, ja niin että se peittää tuon nenän ja suun. Jos teillä on tuota työskentelyhytissä, paikka- tai perhehytissä, niin siellä sitä kasvomaskia ei ole välttämätöntä pitää. Ja aloittelen tuossa hetken kulttuun matkalippujen tarkastelua, ja jos olisitte ystävällisiä, varaisitte lippusia siihen valmiiksi esille, niin homma sujuu joutuisasti. Kiitoksia, oikein mukavaa matkaa kaikille.
Карьер самый далекий. Карьер он самый далекий. Oikein mukavaa iltaa kaikille matkustajille. Tässä junassa siis ravintola ja ravintola sijaitsee aivan vaunussa keskellä, vaunussa numero 3. Täällä on niin paljon tilaa tällä hetkellä ja ainahan on myös mahdollista, että sitten sinne omalle istulapaikalle ottaa näitä annoksia mukaan. Ainoa poikkeuksen muodostaa tuo alkoholi, eli sitähän niin sinne omalle istulapaikalle saa ottaa mukaan, niin ravintola vaunussa eikä avattuna myöskään omia tölkkejä matkan aikana. Eli vaunu numero 3, ruokaa, lihapullia, salassia, voileipiä, kahvileipää, makeisia ja juomia kuumasta kylmään ja väkevästä virkeään. Vaunu numero 3, tervetuloa. Masina on täällä antia. Junassa on voimassa maskipakko. Käytettehän kasvomaskia koko junamatkan ajan. Maskin voi tarvittaessa ostaa konduktööriltä. Pidättehän myös mahdollisuuksien mukaan etäisyyttä muihin matkustajiin matkan aikana sekä junaan noustessanne ja junasta poistuessanne. Huomioittehan, että emme toistaiseksi myy lippuja junassa. Oman istumapaikan voi varmistaa ostamalla lipun ennakkoon esimerkiksi verkkokaupasta, VR-matkalla sovelluksesta tai lippuautomaatista. Kiitos yhteistyöstänne. Bästa passagerare, på grund av coronavirusläget vill vi göra vårt bästa för att säkerställa så trygga tågresor som möjligt. Munskyddstvång gäller i tåget. Vänligen använd munskydd under hela tågresan. Vid behov kan ni köpa munskydd av konduktören. Varför på håll i mån av möjlighet avstånd till andra passagerare under resan och då ni stiger ombord och av tåg. Vänligen notera att vi tills vidare inte säljer biljetter i tåget. Vi kan säkert... Moikka. Ja näin kiitoksia. Moi. Ja näin kiitoksia. Moi. Ja näin kiitoksia.
Так, вы устали, давай я пойду.
duc. Thank you.
tarjoaa. Nesta Kaaris. Nesta Kaaris. Thank you.